Pohjoismaiden neteli alkoi positiivisessa mielessä Petroskoissa tänä päivänä. Netelin aikana yleisöllä tarjota rikkahan ohjelmiston eri puolella kaupunkia. Tästä kerrotte festivaalilla omistetussa tai vasta loppuneessa lehdistötilaisuudessa. Pohjoismaiden viikosta on tullut perinteinen tapahtuma luoteis Venäjällä. Karilassa kyseinen tapahtuma pidetään jo kolmatta kertaa. Viime vuonna järjestetyn viikon tilaisuuksissa kävi yhteensä yli 1200 kävijää. Pohjoismaiden viikon järjestäjät ovat Islannin suurlähetystö, Norjan, Suomen ja Ruotsin pääkonsulaatit, Tanskan kulttuuriinstituutti sekä Karilan tasavallan kulttuuriministeriö ja Petroskoin valtion yliopisto. Tänä vuonna viikon isäntänä on Norjan kuningaskunta, sillä Norja on Pohjoismaiden ministerineuvoston puheenjohtaja maa 2017. On viisi Pohjoismaata ja jokainen niistä on vuorotellen Pohjoismaiden ministerineuvoston puheenjohtaja. Tänä vuonna puheenjohtaja maana on nimenomaan Norja ja Pohjoismaiden ministerineuvoston puheenjohtajana me koordinoimme Pohjoismaiden viikkojen järjestämistä Pietarissa, Petroskoissa ja muilla luoteis-Venäjän alueilla. Norjan Pietarin pääkonsuli Heidi Olufsen pitää tärkeinä Pohjoismaiden ja Luoteis-Venäjän välisen kestävän kehityksen arvoja. Hän näkee, että maidemme välinen raja toimii eräänlaisena siltana, joka yhdistää pohjoisseutujen kansoja. Näen, että Norjan ja Luoteis-Venäjän väliset suhteet ovat hyvin tiiviitä. Niitä on ystävyyskaupunkien, ystävyyskuntien ja alueiden välillä, myös Karjalan tasavallassa ja Petroskoissa. Barentsin yhteistyö on elintärkeä Norjalle ja Karjala on erottamaton osa tätä yhteistyötä. Sen lisäksi meillä on paljon yhteistä muun muassa historialliselta näkökannalta. Festivaalin yhteistyökumppanit tarjoavat rikkaan ohjelmiston tapahtumia, konsertteja, näyttelyitä, elokuva- ja teatteriesityksiä, luentoja ja seminaareja, joita pidetään eri puolella Petroskoita. Tärkeinä aiheina ovat myös Barentsin alueen ympäristö ja ekologia sekä Pohjoismaiden kirjallisuus ja arkkitehtuuri. Jokaiselle osallistujamaalle avautuu hyvä mahdollisuus esittää omaa aluettaan ja kulttuuriaan eri näkökulmista. Nykymaailmassa alueellisella yhteistyöllä on erittäin tärkeä ja jopa keskeinen rooli. Pohjoismaiden välinen yhteistyö on ainutlaatuinen esimerkki ja malli tällaisesta maiden välisestä toiminnasta. Lehdistötilaisuuden jälkeen Islannin suurlähettiläs Berglind Asgeirsdóttir avasi kansallisen museon tiloissa Maaginen Islanti-näyttelyn. Sen yhteydessä hän kertoi lyhyesti Islannin historiasta ja yhteiskunnasta, taloudesta ja arkielämästä sekä maantieteellisestä ja luonnon erikoisuuksista. Reino Ruge, Vladimir Slavov, Aleksei Kastenka, viestit Karjala, Petroskoista.